Tammikuun lopulla tuli osallistuttua Tampereen Tekkarien moottorikerhon jääratapäivälle Urjalaan. Ja sinnehän piti lähteä tietysti Volvolla. Volvon preppailu jääratakuntoon oli aika helppo, koska käytännössähän tää oli täysin Hyvinkään ajoreissun jäljiltä kesältä, joten kuppipenkki oli autossa valmiina, ratti oli valmiina. Ainut mitä tarvii vähän neppailla oli käsijarru, että sen sai pitämään niinku ensimmäisellä nykäisyllä. Ja tietysti kun ajaa siviilipyörällä jäällä, niin sen nyt ei ihan hirveästi tarvitse pitää, mutta kuitenkin siitä tuli ihan hyvä. Ja tietysti tämmöiseen jääratapreppailuun nyt sitten liittyy se, että piti käydä hakemaan tarrakilvet autoa. Vuosi takaperin satuin jostain syystä käymään ennen joulua leimalla. Ja nythän se leima tietysti loppui tähän 23 joulua. Ja ei tässä nyt sitten kerennyt, jaksanut, viihtinyt käydä leimaamassa. Niin tarrakilvet sai konttorilta autoliikennekäyttöön ja sit vaan radalle. Ja onneksi Norppa sattui olemaan kuvailee radan varressa ja sitten siitä sai videomateriaalia auton ulkopuolelta. Ja katsotaan soundcheckia ja miten jäällä meni. Ja Volvohan suoriutuu jääratapäivästä koko lailla erinomaisesti. Kaikki toimi, mitä nyt sitten tuli yksi pien penkkasukellus toteutettua itse. Sieltä tultiin ja siihen päädyttiin. Yes! Penkkasukelluksen jälkeen tuli vähän hölmöiltyä itse ja siitä sitten tietysti auto irti penkasta ja ajamaan. Siinä sitten tulee ajettua kierrosrataa ja vasta sen jälkeen varikolle. Ja siellä tuli huomattua, että autosta puuttuu apulaitehihna.
Apulaitehinnan puute on tietysti vähän ikävä, koska se pyörittää laturia ja vesipumppua, niin tuommoinen kierros tuli ajettua ilman pyörivää vesipumppua, joten tähän nyt pääsi vähän keittämään. No, lisättiin nestettä ja matka jatkui. Ja tietysti kun oli ihan ajamalla radalla, niin sieltä nyt sitten piti ajaa poiskin. No ei siinä nyt niinku vaikuttanut olevan mitään ongelmia mihinkään suuntaan tässä kohtaa. Ja radalle päästiin ja radalta päästiin pois, joten moottori vaikuttaa ehjältä. Ja mielenkiintoista nähdä joskus jatkossa sitten, että moottoria availee tai muuten ihmettelee, että onko siellä nyt sitten jotain lämmön aiheuttamia ongelmia, mutta toistaiseksi vaikuttaa positiiviselta. Ja kyllä tämmöinen jääratailu on erittäin loistavaa matalan budjetin lystiä. Ja tämmöisiä julkisia jääratoja nyt on ainakin ollut Toijalassa ja sitten Hyvinkään radalla. Ja no Toijalassa on päässyt ihan piikkipyörälläkin, mutta tietysti Hyvinkään radalla se nyt on ihan ymmärrettävää, että saa ajaa pelkästään siviilipyörällä, koska ne piikit rouhis siitä jääkerroksesta lävitä aika nopeasti siihen uuteen asfalttiin ja sitä myöten koko rata olisi pilalla. Mut kyllä se tälläin hyvällä siviilipyörälläkin niin erinomaista lystiä ja vahvasti suositeltavaa kaikille. Itse asiassa 3.2. sillahan olisi Josemorassa Joutsanradalla Opel Finlandin talvipäivä. Sehän on se jokkis- tai rallycrossirata jäädytetty. Ja se on kyllä itse asiassa aika lystikäs sekin. Ja no, jos sinne pääsisi lähtemään, jos vaan mitenkään kerkee, niin se olisi tietysti hieno homma. Ja kerran siellä on itse asiassa tullut käytyäkin yhdellä ryönäisellä Omegalla. Silloin oli vielä se metsäpätkäkin käytössä, missä pääsi hyppäämään. Ja no, se oli ihan täyttä viihdettä.